Ja näin ollaan startattu ensimmäinen video Tekoäly Trio. Tällä kanavalla teidän hosteina toimii Meitsi, eli Jonne Nieminen, Sami Uusikumpu, Tuomas Kivimäki. Kerro Sami meille, mitä täällä kanavalla tulee löytyä. Pyritään meidän kanavalla näyttämään teille tosi läpinäkyvästi ja konkreettisesti se, mitä tekoälyllä pystyy tehdä. Me ollaan kaikki liiketalouden kohta valmistuvia opiskelijoita ja meitä kiinnostaa tekoäly yhteisesti. Ja mietitään, että miten me voidaan tuoda se läpinäkyvästi teille sinne. Mutta hei, Tuomas, kerro vähän, että miksi me tehdään tätä. Me halutaan, että jokaiselle tulee Suomessa sellainen tasavertainen tietoisuus siitä, että mihin tekoäly voi ylipäätään käyttää, ja se, että sä saat sun arjessa tehostettua omia juttuja, mitä ne sitten ikinä onkaan, että onko se työelämää, liiketoimintaa, mitä tahansa, saat tehostettua niitä, saat uusia ideoita, voit sparrailla, mahdollisesti just teet itsellesi yrityksen tekoälyn parissa, kenties, mutta me halutaan jeesaa tässä. Eli kuulostaa aika hyvältä, suoraan sanottuna. Kyllä. Jos tämmöinen kiinnostaa, niin pistä meidät suoraan seurantaan, niin et jää paitsi mistään uudesta ilmiöstä tai tavasta, jolla voidaan luoda lisää mahdollisuuksia tehdä rahaa. Seuraavaksi päästä vähän tutustuu meihin, meidän arvoihin ja mikä tämä missio tässä taustalla ihan oikeasti on. No ihan alun alkaen niin mä aloitin käyttämään tekoälyä ihan perustellen ChatGPT:n kautta. Että siltä kyseli jotain tyhmiä yksinkertaisia juttuja ja katsoi, että mihin se pystyy. Ja silloin tuli huomattua, että se on tosi lapsen kengissä niin sanotusti, että se ei oikein. Se hallusinoi tosi paljon, antoi väärää tietoa ja etti vääriä lähteitä. Mulle tekoäly tuli silleen pikkuhiljaa elämään, että sitä mukaan kun se on kehittynyt, niin sitä enemmän mä oon itse myös ottanut se arjessa käyttöön. Silleen pikkuhiljaa. Mä tiedostan se, että se on yksi isoimpia ilmiöitä maailmassa ja se on tosi kiinnostavaa, mihin kaikkeen se pystyy, niin pikkuhiljaa tullut mukaan. Mikä tekoälyn osa-alue kiinnostaa erityisesti sua? Kyllä mulla se on se tekstipainotus, tekstin käsittely, jäsentely, kuinka paljon se pystyy tiivistämään. Sitten tämmöinen ylipäätään ison datamäärän vieminen helposti luettavaan muotoon ja sitä kautta saada semmoista ajansäästöä, että se pystyy luomaan pohjaa, pystyt automatisoimaan sillä sun eri prosesseja työssä. Että sä luot vaikka jotain sopimuspohjaa ja että sen saisi mahdollisimman pitkälle vietyä, että siihen pystyy luottaa, että se ei tarvi enää semmoista ihmisen jälkitarkastusta. Mistä sä inspiroidut? Mikä on se sun juttu? Ihan ensimmäisenä tulee mieleen palloilulajit, eli kaikki jääkiekosta koripalloa ja lentopalloa, varsinkin joukkueurheilu. Sen pääsee yhdessä tekemään ja sä et ajattele mitään muuta kuin sitä, mihin se pallo menee tai kiekko menee siellä laidassa. Se on semmoinen myös irtiotto. Sitten muuten, jos mä lähden hakemaan jotain ajatusta tai uutta näkökulmaa johonkin asiaan, niin mä tykkään hirveästi ihan vaan istua bussissa ja katsella pihalla. Katsella niin kuin maailman meininkiä, oli se sitten juna, bussi tai lentokone. Ihan vaan niin kuin ihmettellä ja töllötellä ja kuunnella jotain hyvää podia ja sitä kautta myös päästä vähän omia ajatuksia, vaikka siellä onkin joku taustahälinä korvissa, niin se on ehkä semmoinen tila, missä mä pystyn jäsentämään omia ajatuksiani parhaiten. Miksi just YouTube ja minkä takia videot? No, tässä mennään way back. 2013 perustettiin semmonen JytkyTube-kanava kuin Jonne Vlogaa. Mä olin ihan fiiliksissä. Mä aloin tehdä siis YouTube-videoita tosi nuorena. 13 olin silloin. Mä kuvasin iPadilla television näyttöä, kun pelasin eri sotapelejä ja autopelejä sun muita. Ja pistin niitä sitten YouTubeen ja mä oon aina halunnut olla jollain tasolla sisällön tuottaja. No, se homma tyssäsi sitten semmoiseen epävarmuuteen sit hommasta ja pieneen nälvimiseen, niin se jäi sitten taka-alalle, joten sitä kautta ehkä tulee se, että YouTube on mulle semmoinen luontainen paikka, mistä mä voin toteuttaa itteeni, tuoda sitä omaa visioa just sen näköiseksi, mitä itse haluaa. Ja nyt kun tässä on hyvät äijät mukana, niin on myös semmoinen usko ja varmuus siihen tekemiseen, että meillä se visio yhdistää, niin sitä kautta saadaan se sitten toimimaan. Mutta YouTube, se on kanavana sellainen, että saa tuoda sisällön niin kuin itse sen parhaaksi näkee, ja ihmiset ei tiedä tarpeeksi tekoälystä ja sen hyödyistä. Sen takia YouTube. Mihin suuntaan sä haluaisit viedä tekoälysisällön kenttää Suomessa? Suomessa nyt osa isoista yrityksistä on jo alkanut tehdä tällaista AI-siirtymää, mikä on hieno nähdä, koska me ollaan tiputtu vauhdista tosi nopeasti.
Mä haluan tuoda tekoälyn myös sille työntekijäosastolle ja ihan normaalien ihmisten arkeen semmoisena kehittävänä ja eteenpäin viemänä voimana, oman ajatuksen jatkona. Sitä kautta me saadaan se iskostettua myös normaaleihin ihmisiin, eikä organisaatiotasolle, jota kautta sitten myös organisaatiossa tulee kehittyä, koska siellä tietää myös ne työntekijät, kuinka se asia toimii, eikä ainoastaan se IT-päällikkö tai vastaava johdon assistentti, joka käsittelee sitä tekstiä, vaan tuodaan se käsin kosketeltavaksi kaikille ja toivon mukaan saadaan sitä kautta enemmän yrittäjiä Suomeen. Sitten mennään bullet-osioon, eli vastaat yhden lausella. Ikä, 25. opiskelupaikka, Tampereen Pro Akatemia, mistä oot kotoisin, alun perin Orivedeltä. lempiurheilija, Kyllä mun täytyy sanoa Cristiano Ronaldo. eniten seurattu laji. Jääkiekko. Kiitos. Kiitos. Mun sisko sanoi mun äidille, että se oli käynyt katsoa mun LinkedIn-profiiliin vuosi sitten keväällä. Ja mä olin edellisen työpaikan jälkeen heittänyt sinne taidoiksi generatiivinen tekoäly, tietämättä siitä hölkäsen pöläystä vielä silloin. Että mä olin kuullut käsitteen, nähnyt ehkä siitä, mitä siitä voi tehdä. Se oli aika alkutekijöissään silloin vielä kuitenkin. Sitten mä olin silleen, mä näytän niille. Mä opettelen tämän aiheen. Tuli sytty sellainen palo, että katsotaan vaan, mä näytän, että mä oikeasti osaan nämä taidot. Ja sen jälkeen mä oon sellaisen 700 tuntia aiheesta opiskellut itsenäisesti. Ja nyt jo jotain tiedän ja mä voin sanoa, että mun erikoistaito on generatiivinen tekoäly. Onko se just se generatiivisen tekoälyn osa-alue, mikä sua eniten kiinnostaa, vai onko se joku muukin osio siitä ylipäätään, mihin tekoäly pystyy? Et mikä sua niistä eniten kiinnostaa tai innostaa? Tekoälykin on ehkä niin laaja käsitteenä, että sisältää niin monta eri osa-aluetta. Ja mä en ole niin paljon insinööri luonteeltani, että sellainen niin kuin numeroiden pyöritys ja neuroverkkojen osaaminen. Kyllähän niistä tiedän osittain jotain, mutta se, että tietäisin ne niin kuin maasta taivaaseen, ei ole vaan mahdollista tietää kaikkea. Niin mä oon tehnyt sellaisen päätöksen, että mua kiinnostaa se niin kuin liiketalous, liike-elämä, yrittäjyys. Niin miten mä pystyn sitä tukemaan tekoälyllä? Miten mä pystyn konkreettisesti hyödyttämään sitä niin kuin ajansäästön. Ajansäästö on sellainen mun ykkösasia, mitä mä oon halunnut aina tekoälyllä saada. Rahaa voi saada mistä vaan, mutta aikaa ei. Mistä sä, Sami, inspiroidut? Onko se luonto, läheiset? Mikä on se sun juttu? Kyllä mä oon nyt viime aikoina kokenut, että luonto alkaa olla paljon lähempi arvo itselleni. Ja viimeisimpänä harrastuksen tuli metsästys itselleen ja tällaisen kiireisen arjen aikana. Niin osaa arvostaa sitä, että menee tonne metsään niin kuin auringon nousuaikaa ja on yksin siellä hiljaisuudessa. On niiden omien ajatusten kanssa, kun sit sä palaat tänne kaupungin vilinään ja sit sulla on kaikki työt ja koulut ja harrastukset, mitä nyt ikinä arki täyttyykään. Ja koen kanssa, että hyvät ystävät, perhe ja parisuhde inspiroi mua ole parempi ihminen, tekee enemmän asioita, saada vähän elämältä aikaiseksi jotain. Miksi just YouTube? Minkä takia videot? Miksi sä haluat tehdä niitä? Mä koen, että tekoälykin on niin tuore aihe, siihen ei ole koulutusta suoranaan. Se on pitänyt itse opiskella, niin nuorena henkilönä munkin pitää todistella tosi paljon sitä omaa osaamista. Ja mä oon mielestäni ollut aina lahjakas esiintymään, ja se tulee niin kuin hyvin luonnostaan. Mä tykkään tehdä sitä, tykkään olla näytillä. Niin tätä kautta mä pystyn alkaa rakentamaan sitä omaa asiantuntijuutta ja sillä tavalla hyödyttämään myös muita ihmisiä. Ja kovasti on ollut puhetta, että miten Suomi tulee pysymään maailman kintereillä tässä tekoälykentässä, ja musta tuntuu, että tämä on se, mitä mä voin tehdä asialle yhtenä henkilönä, mitä mä voin auttaa Suomea pääsemään eteenpäin. Aika iso ajatus, mutta se on ehkä sellainen taka-ajatus, mikä mulla on tässä. Sitten loppuun nopea bullet-osio, eli vastaat vaan yhdellä lauseella. Oots valmis? Joo, Mikä sun ikä on? 22. Mitä sä opiskelet? Yrittäjyyttä ja tiimijohtamista Pro Akatemialla Tampereella. Mistä sä oot kotosi? Alun perin mä oon kotoisin Vantaalta, muutin opiskelemaan 22 vuonna tänne Tampereelle. Lempiurheilija. Ja Morant, koripallo. Eniten seurattu laji. Pitää koripallo sanoa. Olikohan mulla jotain vielä? Terapiavideo tää ensimmäinen. Kiitos. Tuolla on pikku dokumentti lähtökin tosta. Oikeastaan tekoäly tuli sinänsä niin kuin aika luonnollisena siirtymänä siinä, että mä oon tehnyt lyhytvideoita kaverin kanssa yrityksille. Meillä on ollut tällainen kuin Valpas-yritys ja siellä rupesi miettimään, että miten sitä voisi hyödyntää siinä prosessissa, että pystyisi automatisoimaan tiettyjä sellaisia juttuja, mitä ei ehkä itse jaksa tai huvita tehdä, tai mitkä on niin kuin sellaisia, mitkä usein toistuu, mitkä voisi just nimenomaan automatisoida ja säästää siinä vähän aikaa ja saisi lisää tuottavuutta ja kuitenkin, että siinä säilyisi se inhimillisyys
Niin varmaan se ja sitten osittain koulun kautta, kun siellä on kirjoiteltu esseitä ja on lukenut kirjoja ja näin, niin koittanut just, että pystyisi tiivistämään asioita. Niin se on ollut ehkä sellainen. Ja erityisesti nuo automaatiot kiinnostanut myös. Kiinnostaako just generatiivinen tekoäly sua vai mikä tekoälyn osa-alue sua kiinnostaa? No toi generatiivinen tekoäly, se oli ehkä semmoinen alkusteppi siihen, että sai niinku sellaisen startin, mutta kyllä erityisesti nuo automaatiot, totta kai nyt ollaan siirtymässä sinne tekoälyagentteihin, niin tekoälyagentit on varmaan tällä hetkellä sellainen, mikä eniten kiinnostaa ja kiehtoo. Mistä sä inspiroidut ja mikä on se sun juttu? Mä inspiroidun hyvistä ideoista, kivoista ihmisistä ja hyvistä kirjoista. Ne on ehkä sellaisia, mistä saa energiaa, saa uusia ajatuksia sieltä kirjoista nimenomaan. Sitten oppii paljon ihmisiltä myös, pääsee tutustumaan erilaisiin tyyppeihin ja saa elämää sellaista niin kuin rikkautta. Niin ehkä se on ollut semmoinen. Miksi sä haluat antaa kaikille ihmisille tietoa tekoälystä? No mä haluan itse, että Suomi olisi tekoälyn edelläkävijämaa tai ainakin pysyisi siellä aallonharjalla, ettei oltaisi niin jäljessä siinä. Ja itse asiassa pidän sitä kyllä todella tärkeänä steppinä, että pitää niin kuin nyt viimeistään lähteä tuomaan sitä tietoutta ihmisillä tekoälystä ja miten sä pystyt sparrailemaan vaikka ideoita arjessa tekoälyn kanssa, jos sulla ei ole vaikka ketään, jos sä oot vaikka yksin yrittäjä tai oot arjessa silleen, että sulla ei ole vaikka hirveästi niin kuin frendejä, kenen kanssa sparrailla jotain ideaa, ajatuksia, niin siihen ehkä haluan tuoda sellaisen chanssin, että ihmiset tajuaa, että hei, että tekoäly on yksi semmoinen hyvä kumppani, kenen kanssa pystyy keskustelemaan kaikkea. Ja sitten totta kai, että tuottavuutta lisää, eli pystyy tehostamaan omaa toimintaansa, vaikka just sitten automaatioiden avulla tai jossain kohtaa sitten tekoälyagenttien avulla. Miksi just YouTube ja miksi videoita? Ja miksi videot? No itse asiassa mun luovuus on tullut esille sen avulla, kun mä oon päässyt niinku kokeilemaan ja tekemään videotuotantoa itse ja harjoittelemaan sitä käytännössä, että ollaan tehty asiakkaille videoita ja saanut siitä paljon itse irti, että ollut ehkä joskus hukassa vähän siinä, että mikä se mun luovuus on. Ja kyllä mä nyt koen, että se on ehkä semmoinen oma itseilmaisu videoiden kautta, sitten että saan myös silleen digitaalisesti luotua semmoista niinku visuaalisesti hienoa sisältöä. Se on ehkä sellainen, ja nyt kun on hyvä porukka tässä, niin totta kai tekoäly myös. Nyt kun ne yhdistää, niin siitähän tulee vaan hyvä paketti. Mihin suuntaan haluat viedä tekoälysisällön kenttää Suomessa? Kyllä mä haluan luoda siitä semmoisen arkipäivän työkalun jokaiselle. Eli tietoutta vaan jokaisen lisää ja semmoista rohkeutta, että se ei ole mikään niin kuin ylitsepääsemätön juttu. Tällä hetkellä, mitä olen itse seurannut semmoista tekoälyn sisällötuotantoa tai siihen aiheeseen liittyviä videoita, on just sellaista, että hirveä hype, että hei nyt sä voit tehdä tiedätkö, tällaista ja tällaista ja näin voidaan tehdä ja sitten näytetään niin kuin jonkinnäköistä pientä klippiä siitä, että okei, tällainen olisi mahdollista, mutta se ei kuitenkaan vie sitä niin kuin step by step eteenpäin, että jokainen voisi itse lähteä kokeilemaan sieltä, niin kuin, että hei okei, mä haluan tehdä vaikka tekoälyautomaation, mikä ottaa vastaan vaikka asiakaspalveluviestejä tai vastaavaa, niin semmoinen, että mä haluan semmoista läpinäkyvyyttä siihen, että se on step by step, jokainen voi katsoa meidän YouTube-video, kokeili itse koton samalla perässä ja kokeile, toimiiko se vai ei, eikä niinkään, että se on vaan semmoista hypetystä. Seuraavaksi tulee sulle bullet-osio, eli yhden lauseen vastauksia. Mikä sun ikä on? 2-3. Missä sä opiskelet? Tamkin Pro-akatemialla yrittäjyyttä ja tiimijohtamista. Mistä sä oot kotoisin? Ulvilasta, Porin vierestä. Mikä on sun lempiurheilulaji? Kehon rakennus. Jos sä saisit yhden kirjan lukea enää koko loppuelämässä, mikä se olisi? Luo itsesi uudelleen, Joe Dispenza. Kiitos.